Sale, kaatuuko huomenna Belarus? Totta kai kaatuu, ei sitä ei päätä. Martínez, pompinut jotain varjoa. Vittu, lähteekö jätkä kuin hauki rannasta? Sano. En pysty, tässä on yksi matsi, tää on viimeinen erä, nyt yksi matsi sitten on Martínez Finlandossa. Sano jotain repäsevän. Mulla on vieläkin kahden pusin. Tää on erittäin antoisa ja mukava matka ollut. Me ollaan kaikki oikein onnellisia. Me ollaan halutaan kiittää isä ja äiti ja Jumala, että me ollaan päästy tänne koppumaan. Yoki-san, round three.
Siellä myöhemmin Emo. Final round, ยกสุดท้าย.